Sean Huff, palataan heti ensimmäisenä tuohon viimeiseen hetkeen. Kiersitte koko yleisön tuolta kentän tasolta läpi. Kerro vähän, mitä tapahtui? No se ei nyt ollut, siis no Saksassa meillä on tapana kiittää yleisöä niin kuin pelin jälkeen. Ja mä halusin viimeisen pelin jälkeen, niin mä halusin käydä vielä kerran, niin heittää femmat kaikille siellä ja kiittää yleisöä. Ja se oli vähän semmoinen, mikä tuli sitten siinä lopussa mieleen, että on ollut niin uskomaton viikko, että vedetään vielä kerran yhdessä henkeä ja ennen kuin lähdetään Istanbuliin. No jos ottelua summaat, niin aika tahmea oli alku, mutta väkisin sieltä punnerettiin nousuun vai mitä? Joo, Islanti on, ne pelaa semmoista, ne pelaa innoittavaa korista, ne pelaa hirveällä vauhdilla. Ne tulee päälle niin kuin kovalla energialla ja kovalla latauksella ja se on niin kuin vaikea sitä vastaan, että siinä joutuu muuttaa omaa pelisuunnitelmaa ja vähän niin kuin sitä niin kuin asennetta sitä ottelua kohti. Vaikea vastustaa, että onneksi jaksettiin niin kuin loppuun saakka taistella ja sitä kautta hankkiin voitto. Jos summaat vähän pelillisesti tätä alkulohkoa, niin miten susi jengi suoriutui? No kyllä mun mielestä, jos mietitään ennen kisoja ja sanotaan, että oltaisiin lohko kakkosia, niin kyllä mä luulen, että aika niin kuin suuri osa olisi varmaan niin kuin innoissaan, että aika hyvä saavutus, mutta kyllä me niin kuin uskotaan meidän omaa tekemiseen ja nämä marginaalit on pienet, että niin kuin tässä on nähty, että pari heittoa eri tavalla, oltaisiin voitu tippua ja tai sitten oltaisiin voitu olla lohko ykkösiä, että nämä on tiukkoja kamppailuita, nämä matsit vaan pitää pelaa aina loppuun saakka ja jaksa painia ja sitten katsoa niin kuin lohkon jälkeen, että missä ollaan. Ei voi haastattelua lopettaa alkulohkon jälkeen kysymättä susienkin kapteenilta, että mitä sanot tästä yleisöstä? Aivan mahtava yleisö ja vähän niin kuin sanattomaksi vetää, että kyllä ne antaa semmoisen hurjan tunnelatauksen, että kyllä mä luulen, että se varmaan välittyy se tunne sinne niin kentälle ja mä luulen, että se varmaan näkyy kaikista pelaajista, miten paljon ne nauttii tuosta pelaamisesta tuolla ja miten niin kuin kivaa siellä on pelata yleisön keskellä ja se on meidän kunniaa niin kuin tarjota katsojille semmoisia lähtemättömiä niin kuin elämyksiä ja muita ja se on niin kuin hieno asia, että näin monet ihmiset on löytänyt paikalle ja päässyt nauttimaan koripallosta.